Olipa kyseessä kotimaan tai ulkomaan muutto, turvaselvitystä vaativa toimitus, tapahtumien logistiikka tai kierrätyskeikka, voit luottaa siihen, että tekijöillämme on asiallinen koulutus ja parhaat työkalut. Meille luottamus on elinehto, sillä muutamme, kuljetamme ja varastoimme ihmisten sekä yritysten tärkeimpiä tavaroita. Kun kuormassa on koti, yritys tai virasto, tarvitaan vakaita käsiä. Olemme nousseet Suomen johtavaksi muutto- ja logistiikka-alan yritykseksi taitavan henkilöstön voimin.